Joo. Tässä Puutarhuri Tampere käytettävissä ne Nokia Akata, Sastamalaa, Valkeakoskeen, Ulojärveä myöten. Vetelemme ojanpenkereet, ruohot, pihapuut. Tilauksen mukaan käteisellä mieluiten taloyhtiöiltä pitkin hampain. Eräpäivällä heti pankkitilille. Muuten käteinen on selkeä ja nopein ja motivoivin tapa. Ottakaa yhteyttä. Yhteyttä saa ottaa sähköpostilla ympäri vuorokauden. Puhelimella huono vastata, kun on kone päällä tai tietokoneen yhteys ei onnistu, kun ei ole läppäriä mukana. Eli aina mieluummin sähköpostilla, niin voin vastata illan päätteeksi tai aamulla, että kännykässä ei ole mobiilidatayhteyttä toistaiseksi. Mutta puheluja, tekstareita, toki iltaisinkin voin vastailla, mutta ykkönen talonmiespalvelu@gmail.com. Katsomme hommiin. Se on moro.